Datamikessä on mahdollista yhdistää eri tietokoneissa tallennettuja tietoja. Jos yritykselläsi on myyjiä, jotka ovat tien päällä myyntitöissä, myyntireissun jälkeen pitää asiakas- ja laskutustiedot ja muut uudet tiedot yhdistää yrityksesi päätietokoneeseen. Olkoon tilanne vaikka sellainen, että myyjäsi on lähettänyt viimeisimmät päivän myyntinsä sähköpostitse. Tämän opastevideon lopussa on tällainen lähetys opastettu. Pääkoneelle voidaan tiedot päivittää siis seuraavasti. Datamiken päävalikossa paina nappia tietokannan muokkaus ja korjaus. Esiin tulevasta valikosta valitse yhdistä asiakas- ja tuotetietoja ja paina OK. Esiin tulee uusi ikkuna. Tässä esimerkissä olet saanut myyjältäsi asiakas- ja reskontra- eli laskutustiedot sähköpostitse ja tiedot on tallennettu siirtonimiseen hakemistoon. Ruksaa asiakasrekisteri. Ohjelma kysyy asiakasrekisterin nimeä. Valitse sopiva. Tee samoin reskontralle. Lopuksi paina OK. Ohjelma toimii hetken ja näyttää sitten uudet asiakkaat, jos niitä on. Jos et halua yhdistää joitain tietoja, ota ruksi pois sen kohdalta. Paina OK. Samanlainen ikkuna tulee reskontratiedoista. Paina OK. Kun lähetät myyjiä kentälle, huolehdi, että kullakin oma laskunumerosarjansa. Laskunumeroiden ja viitenumeroiden käytöstä on tarkemmin muissa opasteissa. Lopuksi vielä ohje, miten myyjäsi kentällä voi lähettää sähköpostitse esimerkiksi asiakas- ja reskontratiedostot liitetiedostoina. Datamiken päävalikossa paina tietokannan muokkaus ja korjaus. Esiin tulevasta valikosta valitse Lähetä sähköpostitse asiakas- ja tuotetietoja. Esiin tulee uusi ikkuna, josta ruksaa käyttämäsi projektin tiedostot ja paina OK. Esiin tulee sähköpostiohjelma, jossa on valmiina liitetiedostoina äsken valitsemasi tiedostot. Anna osoitetiedot ja muu informaatio ja paina OK. Huomaa, että sähköpostiohjelman asetukset, palvelutunnukset ja niin edelleen pitää olla aiemmin asetettu valmiiksi. Näistä tarkemmin muissa opasteissa.